Näin asennat lasitehtaan kehykselliset peilit. Tarkista ennen asennusta, että peili on ehjä. Peilin kehyksessä on kiinnitysreijät kiinnitystä varten. Peilin voi asentaa sekä pysty- että vaakasuuntaan. Helpoin tapa merkitä kiinnityspaikat on käyttää apuna maalarin teippiä. Laita teippi peilin taakse kiinnityspisteiden päälle ja merkitse kynällä ruuvien paikat. Siirrä tämän jälkeen teippi peilistä seinään sille korkeudelle, johon haluat peilin asentaa. Varmista vatupassin avulla, että teippi on suorassa. Ruuvaa koukut seinään. Mukana tulevat ruuvit ja tulpat ovat tarkoitettu kivi- tai puuseinälle. Ne pysyvät kohtuullisesti myös muissa materiaaleissa, mutta suosittelemme hankkimaan muihin seiniin seinävalmistajan suosittelemat kiinnitysankkurit. Kun koukut on ruuvattu seinään, voit poistaa teipin ja nostaa peilin varovasti paikalleen. Vaikka asentaisit peilin nojaamaan lattiaa vasten, niin kiinnitä peili silti aina myös seinään. Tämän jälkeen voit poistaa muovit. Peilin päällä on sininen suojamuovi. Poista tämä viimeisenä vetämällä muovia alaspäin. Jos peilin pintaan jää liimajälkiä, niin ne lähtevät helposti mikrokuituliinalla tai lasinpesuun tarkoitetulla pesuaineella.